Morjesta vaan kaikille, se on Janik Vlogs tässä ja tervetuloa Sapuskanurkan pariin. Tänään olisi tämmönen pienimuotoinen kaakaohaaste luvassa, eli mulla on tässä 2 litraa tämmöstä Valion Play maitokaakaoa. Pistän taas tuohon nuo ravintoarvot näkyviin, niin saatte niitä kattella. Joo, en oo pitkään aikaa juonut taas kaakao, niin tuumasin, että voisin tällaista kokeilla, ja toivon mukaan nämä lasit nyt riittää tässä. En ole tänään oikeastaan, vähän tossa söin kun töistä tulin, mutta en oikeastaan juuri mitään tänään syönyt, että kyllä näiden pitäisi upota niin sanotusti ihan hyvin, mutta pitääkö näitä ravistaa vähän ennen juomista, kun totta maistuu ehkä vähän paremmalta. Sekoittuu kunnolla se makuni. Mutta tosiaan kaadellaan näitä nyt tonne. Ei voi pikkulasia tarvita sitten ollenkaan. Joo. Katsotaas nyt kuinka käy sitten. 2 litraa kaakaoa. Kokeilin tuossa viikonloppuna vetää litran maitoa, niin se meni jossain 19 sekunnissa ehkä. Olisi 2 eri lasissa. Nyt kokeillaan kaakaolla samaa. No joo. En tiedä, tää on tosiaan toi kylmyys voi olla, että toi toka litra, eka litra voi mennä ihan ok, mutta toka litra saattaa olla sitten vähän hitaampi. Jos tuo kylmyys rupeaa oikein iskemään tuonne kurkkuun, niin. Mutta ei kai siinä sen enempää jorista, niin pääsee tässä illanviettoon sitten tämän jälkeen. No joo, ei kai siinä lähdetään tekemään. Paperit tuohon, jos leuka rupeaa vuotamaan. No niin, aika lähtee nyt. Siinä oli 2 litraa kaakaa. Hyi saakelinkaa. Minuutti 46. Sori kun kesti vähän perkele, kun tuntuu, että mennään tuolla ylös. Joutu psyykkaan itteen. Joo. 2 litraa, kun vetää kylmää juomaan noin nopeasti, niin
ja tämmöstä makeeta vielä, niin oh. Uhuh. Semmonen pommi siitä tähän iltaan. Joo, nyt helpottaa vähän jo, mutta tuossa viimeisen lasin kohdalla pakko sanoa, että tökki kyllä ihan perhanan kova. En oo nyt vetänyt itse erinäisistä kiireistä johtuen, niin oikeastaan jäänyt tässä viimeisen, varmaan viimeiset 3-4 päivää jäänyt kapasiteettitreeninkin tekemättä, niin niin tommosen määrän kun vetää yhtäkkiä tosta noin niin nopeasti kuin pystyy, niin kyllä huomaa heti. Tietty tää istumisase, jos olisi seissyt, niin olisi ehkä ollut vähän parempi. Nyt kun istuin, yritin vähän ottaa semmoista asentoa, että olisi helpompi olla, mutta se tietty kans vähän vaikuttaa, mutta minuutti 45 jotakin se varmaan oli siinä, kun nielasin viimeiset ja tuota, no en tiedä, pitää katsoa nauhalta sitten, paljon meni siihen ekaan litraan, että menihän tuossa nyt luvattoman kauan, mutta joo, ihan silleen tyytyväinen on, että sain vedettyä loppuun asti, että teki kyllä aika tiukkaa ton viimeisen lasin kohdalla ja yritin saada niin nopeasti kuin mahdollista alasimmat tulisi oksennusta, koska jos mä oksentaisin nyt tässä, niin mulla ei oikein olisi mitään video teille heittää. Tai voisihan mä sen tietty videon laittaa, mutta se on vähän niin kuin hylätty suoritus siinä vaiheessa, mä vetäisin kaikki ulos sitten maasta. Mutta joo, tässä on turistu tarpeeksi. Se oli semmonen video tällä kertaa tähän juomista. Ensi kerralla eiköhän syödä sitten jotakin. Pitää keksiä taas seuraavan videon aiheen. Jos tykkäsit videosta, niin heittäkää peukku ja pistäkää kanava tilaukseen. Ja tosta videon deskistä löytyy sitten linkit meidän omille Tube-kanaville plus sitten meidän sosiaalisiin medioihin. Niin käykää myös tilaamassa meidän omat kanavat ja seurailemassa meitä sitten siellä muilla kanavilla, mitä tuolta medioista löytyy. Mutta ei siinä sen kummempia. Meikäläinen kiittää tämän päivän osalta ja me nähdään sitten seuraavalla videolla. Se on morjens.